hetki sitten täällä Oulussa pelattiin ykkösen Suomen Cupin ottelu AC Oulu Kajaani. Otteluhan päättyi AC Oulun voittoon 3-1. Ja mulla heti ottelun jälkeen hikihaastattelussa kahden maalin lisää Aapo Heikkilä. Tervetuloa. Kiitti, kiitti. Tänään tosiaan kahden maalin päiväpuhde. Päällimmäiset fiilikset voiton jälkeen. No siis tyytyväinen voittoon. Tyytyväinen omaan kahteen maaliin. Mutta vähän niin kuin joukkueen suoritukseen niin vähän pettynyt, että ei oikein saatu niitä asioita tehtyä, mitä ollaan sovittu. Ja tämähän tosiaan oli sulle nyt toinen peli tässä Jyrki Aholan alaisuudessa. Ja tuossa vähän mainitsit, että tiettyjä asioita ei saanut toteutettua niin hyvin kuin oli tarkoitus. Niin mitkä ovat ne olennaiset erot tuohon vilkauteen verrattuna pelitavassa? No pelitavassa, että paljon rohkeammin koitetaan pelata niin kuin sinne muodon sisään, vastustajan muodon sisään. Ja nyt ehkä vähän niin kuin liian innokkaasti lähdettiin heittelemään pitkään ja pelattiin liian vaikeita syöttejä. Kyllä. Ja tosiaan tänään kaksi maalia. Viime kausi oli vähän vaikeampi siinä muodossa. Muistatko, milloin viimeksi on osunut kahden maalin päiväpuhe kohilleen? Ei ole koskaan tainnut kahta maalia tulla samassa ottelussa. Kaksi pistettä on kyllä tullut, mutta ei maalia koskaan tehty. Kyllä. Ja sullahan tosiaan Samuel Kurttila pelasi tänään siinä alapuolella tukevana laitapakkina. Niin kuinka hyvin teillä toimi toi yhteispeli? No kyllä meillä yllättävän hyvin junnunkaan, että eka kertaa pelataan yhdessä. Niin kuin sille, että junnu olisi pakkina ja minä laajassa, niin yllättävän hyvin siihen näin. Ja loppuun vielä tämmöinen kysymys, että mitkä on sun omat odotukset alkavalle kaudelle? No siis tosi hyvät odotukset, että Jykä ja Teemu tekee tosi hyvää duunia tuolla taustalla ja on tosi semmosia opettavaisia valmentajia, että innolla odotan mitä kausi tuo tullessa. Kiitokset, ei muuta kuin onnea myös seuraaviin peleihin. Kiitti.